No niin, nyt mä kerron, mistä mä tykkään. Eli tää on sinun kakkaemoja, missä on niinku yksi harminen. Mä väritin tämän tämmösen kakkaemojin. Ja tää on ihan sikamakee kakkaemoji. Sitten mä piirsin itse tämmösen sydämen. Mä tykkään, on itse sieluta taiteilija, mä vaalaan tauluja. Sitten mä tykkään eli tapeista, eli tästä näette, mistä mä tykkään. Sitten mä tykkään maata tauluja ja niin edelleen. Ja näin, niin edelleen. Sitten mä tykkään soittaa kitaraa, noin. Kitaraa tykkään ja... Sitten mä tykkään tämmöisiä pehmolevuista, tämmöisistä.